Kerrotteko nimenne? Tellervo Nieminen. Syntymäaika. 21. syyskuuta 1939. Mä oon vaan niin iloinen. Ei sen kummempaa. Onko tähän iloon jotain tiettyä syytä? Ei oikeastaan. Tervetuloa uuteen elämääsi. Rehellisesti sanottuna on vähän syyllinen olo siitä, että on niin onnellinen. Unohdanko joku päivä? Mä haluan takaisin mun oikean ikään. No täytyy olla vaan kärsivällinen, niin aika vie sinut takaisin sinne. Eikö sulla ketään muuta? Vaikuttaako siltä, että olisi? Et sä ole mikään milleniaali, joten älä käyttäydy sillä tavalla. No mitä jos sä tietäisit kaiken sen, minkä sä tiedät nyt, mutta vuonna 69? Mieti kaikkia niitä mahdollisuuksia. Sulla on henkkareita. Vissiin eläkesopimus vai hyvin?